Jospa se nyt pitäisi litkussa sisäpuolella. So, Joni, what's the problem now? On lähtenyt kävelee top ruuvit. Not the problem. Täysillä, Henkka. No sit se on 11 annat Rai, juttuja. Henkka, se vaan rulloilee. Toimii kaikki niin. Kääntää tonne. Aatas nyt trimmit on vituillaan. Hetkinen. Tuli ensi lento, jätkät. Wow! Pitäis saada suoraan jo niistä lähtemään. Minä yritän. Ja otan muutama juoksuaskel, mä pidän puolikaasulla. Heitä! Ei hajo. Ei, kun se pitää saada niinku juoksuaskel ja saada vauhtia sille. Korkealle kyllä, mutta ei kauaksi. Tap. Mua lauteet on muuten rauhalla. On. Tää on siis huomattavasti. Para.